Kiekko viivaan, Kramer, joka siis viime pelissä teki maalin, kun laittoi kiekon tyhjiin. Edelleen Nässilä paroi maala kerrassa! Ja sieltä sitten tulee ottelun avausmaali! Tähän alkuun 3. kerta toden sanoo. Ja Lappeenrantalaiset ottavat nopean johtoaseman illan pelissä. Maalin tekijänä nyt tulokkaiden pistepörssin kärkeen nouseva Emil Kuusla. Kiekko tulee kulmaukseen, aivan karmaiseva on tuo. S-pelaajista pelässä Sepökin avaus. Se tulee suoraan keltapaitojen lapaan. Ja Emil Kuusla täräyttää kiekon aivan sinne yläpeltiin. Kuuslalle kauden 4. maali. Kivihalme saa vielä maali takana kiekon uudestaan itselleen. Kivihalme lähtee siinä Tiivola haastamaan, pääseekin ohi. Sen jälkeen Baun laukaus! Ja se helähtää! Teemu Kivihalme tekee omat kevätjuhlaliikkeensä. Jakaa kiekon Samu Baulle ja ranteella kiekko maaliin. Kivihalme laittaa siinä Tiivola nippuun. En tiedä onnistuuko tuon harrautukset ihan silleen miten piti, mutta se toimii. Samu Bau siitä B-pisteen kaarelta. Iskee kiekon maaliin. Tuuletus on vähintäänkin erikoinen. Mutta tulostaululla 2-0. Baulle kauden 4. Ja nyt toinen maali viimeiseen. Sepökkä pääsee tähän syöttöön väliin. Fortier tulee hyvällä vauhdilla! Ja onpa tyylikäs maali! Oppikirjamainen haasto keskustaa, laukaus pakin jaloista ja takayläkulmassa helähtää. Tämä on kanadalaista taidetta Maxime Fortierilta. Pieni sviku siihen keskustaan, Viljasen jaloista kiekkomaali. Yksinkertainen on kaunista, Saipa johtaa 3-0. Kannattaakin syttyy tässä vaiheessa Fortier! Ja kisapuisto antaa standing ovationi tästä maalista. Jos oli 3. maali magiikkaa, niin vielä laittaa paremmaksi. Aivan älytön Maxime Fortier, katsokaa! En tiedä löytääkö Valtteri Viljanen tänään tältä pelistä kotiin. On härski! Ja en tosiaan muista hirveästi tällaisia hetkiä, kun kisapuistossa yleisö nousee seisaalteen taputtamaan tuon maalin jälkeen.